ainakin 3 pommia on nyt asetettu eri paikkoihin. Hyvää työtä! Kun pistät pommin päälle, niin muut pommit menevät myös päälle. Niin aika laja siinä on asetettu! 24 minuuttia. Toni, meillä on ongelma. Joo. Lentokentällä Washingtonissa securityn mies Marvin Huxley oli ollut ruokatunnilla ja hänen palattuun sivuovesta aula oli täynnä kuolleita siviileitä. Mahdollinen terroristihyökkäys. No niin, pillupoika. Soita kaikki se, että joku työntekijät paikalle ja soitin myös Jackiin. Jack? Jack, miten aavistit tullaan?